No riffi on vähän semmonen ihmetty. Kun se ei mene niinku suoraan tuon riffikään, niin se oikein... No se lähtee vielä. Lähtee se. Se sulla menee nuo kolme jo ihan. Eihän tuossa mitään. Vaiennut kuiskaus tyhjyyteen. No joo. Ajattelinpä vähän kuvata tässä näitä Kituuman kauan odotettuja noin nauhoitushommeleita. Tätä päästi aloittelemaan nyt tänne Vihantin Reenikselle ja sillattiis. Nätti kevätpäiväkin sattuu olemaan, kesää se puskee kovasti. Tai joo, EP-nauhoituksia tässä ruvetaan värkkäämään ja näin poispäin. Ja niitä on odoteltukin jo jonkun aikaa, mutta hyvä se on nyt näin hyvin reenanneena ruveta niitä tekemään. Tosiaan rummuista lähetään ja bassoista, että jos ne tänä päivänä sais nauholle, niin osaka helvetin kova juttu. Tämäpä jatkaa tätä videota kohta tuolta sisältä. Joo, täällä ollaan treenikseen sisällä. Pojat, ne tosiaan rupee sulta rumpuja rääpimään naruun. Niin kuin kuuluu varmasti hyvin. Täällä on tämmönen taukohuone tai kahvihuone tai mikä tämä nyt onkaan. Voipi hengailla ja ihmetellä, mikä kerkii jää. Mitä tapahtuu? Miten niin? Vaikka mä etteikö lopetti? Otetaanko me suoraan vai? Otetaan mun. Okei. Joo, se on siellä. No, oi vittu. Se olisiko se blast beatti mennyt? No, mä mietin sitä, että pitäisikö sitä kokeilla tuo toinen puolisko sitä. No kun mä niin ootin, että se toinen. No, se on hyvä, kun siellä on tallessa tuo varalta. Lyhyt pätkä olisi tullut. Niin... Joo, joo. Kokeilla. Just noi. Se on siinä. Tittirittittipangi. Kokeillaanko molempia, että se sen tämä. Ei vasta. Sen iskun kanssa ja ilmasta. Niin tuo. Niin. Otetaan tuo. Täällä voimme mutettaa se iskun ihan tossa. Ihan oikeesti kuin hölömö, mikä ei kuulu musiikkiin millään lailla, johon löysi se iskun. Vittu, mihin tuo vessanpönttö. Ei vaan siis oikeesti joku kato semmonen elementti. Putki. Hyvä. Vedäänkö tähän? Joo, oot. Oi vittu. Sieltä se tuli. Ihan vitu on hyvä. Tolta nyt. Kyllähän se sinne passaa. Imuri putkesta on moneksi. Ei mulla muuta. Joo, ne on rummut vissiin nyt purkissa sitten. Seuraavaksi voidaankin passoja värkkäämään. Mitä vittu? Itekseni höpöttäni puhelimessa. Halleluja, sraunat! Ei tää pysty selvinpäin tekemään. Joo, mutta tämä on nyt tämän päivän agenda. Katsotaan, jos vähän lauliakin päätös värkkäilemään tuossa myöhemmin. Mennään. Ainakin fiilis olisi semmonen hyvä, niin se on sama käyttää vaan hyödyksi. Hirviä ryminä saa. Se on vaan basiisti. Rauhoitus, saatana! Joo, mutta palataanpa taas astialle. No, vittu, kun ei kitaraa. Se tuosta sitten, eikö se oli se tiinen? Perkele! Mitä vittu, niin mä kitaraa, jos mä soitan, kun ei kuuntele kukkaan. Niinpä. Vittu. Eka kolme!
menneekö tuota... Niinkö jo rekki päällä? Joo, rekki kannattaa. Okay. Kannattaa se rekki muistaa. Se tulee tiukasti tuo pyssääntys. Miten mä olen itse?